Mikäs ne on nyt vaivaa, hanhipentu? Hetken päästä tuo ääliö myrskytassu haukkuu minua haisuliksi. Rauhoitu, hanhipentu, tuon typerää. Hän ei ole mitään syytä tehdä sinulle niin. 4 vuoden päästä hän pöllii lounaiden firman jääkaapista. Hanhipentu, ei. Ja sitten kun olin päihittänyt peuja tähden kävyn heittelykilpailussa, hän sanoi, voisin tehdä sinusta nyt jo vajopäällikön, mutta taidot olla liian komea antamaan käskyjä. Wow, uskomatonta! Onhan se uskomatonta, jos et vielä ymmärrä minun potentiaaliani. mitä ihmettä sä oikein tölläät? Haisuli. Mitä? Ei, et sinä, kuupentu. Hei poika, tuo oli 17 kertaa, kun arvaat tulevaisuuden tapahtumia oikein. Minkä vuoksi taidan uskoa sinua? Pyydä pilvimariaa pitämään silmänsä auki. Hänhän tarvitsee oppilaan. Voi ei. Moikka, hanhipentu. Hiljaa, mehiläisäntä. Hanhipentu, kuulet minut kyllä, hanhipentu. Häivy, mehiläisäntä. Jos pilvimaria näkee minut taas juttelevan kuolelle, hän tekee minusta oppilansa. Kello on te puut, hanhipentu. Kellohan, mikä tämä on? Se on lintu, linnun muna. Tiedät täysin, mikä se on, senkin typerä profeetta.